Moi ja tervetuloa Pilates-harjoitukseen. Tämän harjoituksen ideana on löytää liikettä nimenomaan tonne meidän yläkroppaan. Vähän sieltä myöskin herätellään sitä syvää tukilihaksistoa. Tehdään liikkeitä seisten ja myöskin sitten tuolla alustassa. Lähdetään tekemään. Ota sieltä semmoinen kämmenenlevyinen haara-asento. Kantapäät suoraan siellä istuiluitten alla. Eli meillä ei ole semmoinen perus lantiolevyinen haara-asento, mikä on monelle tarkoittaa tätä, vaan me saadaan oikeasti olla aika kapealla. Silloin me saadaan aika tasaisesti se meidän kehon paino sinne meidän molemmille jalkapohjille. Ja hae ne sinne alustaan. Mieti, missä sun pikkurillin päkiä on, pottuvarpaan päkiä ja kantapään keskiosa. Ja aseta paino sinne kokonaisuudessaan. Pehmenä vähän polvia, eli älä vie niitä tuonne yliojennukseen, vaan päästä sieltä etureidet pehmeiksi. Polvet saa olla siellä myöskin pehmeät. Ei myöskään koukussa, siellä me ei haluta roikkua siellä lihasten varassa, vaan silleen, että polvet on siinä nilkkojen yläpuolella. Hyvin. Sitten kohdista ajatus sinne lantioon hetkeksi. Mieti, miten sä asetat sen siihen polvien ja nilkkojen päälle. Hae vähän pituutta sinne alaselkään, eli kevyesti tiivistät, kokeilet miltä se tuntuu, kun sä tiivistät täältä alavatsalta, niin kuin vetäisit tiukkoja housuja jalkaan. Tuntuuko siellä, että vähän lantio lähtee kääntymään? Lantioliike on tosi tärkeä hallita, eli me tarvitaan sinne sitä ojennussuuntaa, eli alaselkään tulee notkoa, lantio kippaa vähän eteenpäin, mutta me tarvitaan sinne myöskin sitä pyöristyssuuntaa. Ja nyt monesti ihmisillä, joilla on hirveän notkoselkä, niin meiltä vähän uupuu se pyöristyssuunta, jolloin se saattaa se selkä väsyä, vaikka kun me seistään pitkään paikoillamme. Eli jos sulla täällä semmoinen problematiikka on, tai sanotaan näin, että se ei ole ongelma, mutta se on asia, jota on ihan hyvä huomioida, niin sulle etenkin semmoiset pyöristysharjoitukset on tosi hyviä, jotta sä saat sinne tilaa sinne selkään. Ja yhteyden myöskin sinne keskivartalon lihaksiin ja vahvistettua myöskin sitä suoraa vatsalihasta, mikä on tärkeä osa myös meidän keskivartaloa. Okei, päästä sitten ihan rennoksi niin, että et jännitä yhtään mistään selän puolelta etkä vatsan puolelta ja anna sen lantion asettua siihen. Rintakehä on siinä lantion päällä, eli me ajatellaan täällä meidän kylkiluut, ne suuntaa tonne alaspäin. Ja tätä linjaa me haetaan jokaisessa liikkeessä, koska me ei haluta sitten taas, että se meidän rintakehä lähtee kippaamaan vastaavasti taaksepäin, työntyyn tonne eteenpäin. Ja älä huoli, jos et saa suunnista kiinni. Kuitenkin se röyhistelevä rinta, sitä me ei haluta. Elikkä mieluummin niin, että me vähän haetaan sinne tonne pyöristyssuuntaan, mikä rintarangassa kuuluukin olla. Koska sitten taas tältä ylärintakehästä me haetaan sitä pituutta, eli solisluut pitkäksi. Oot kahden seinän välissä, joku vetää sua tuolta olkapäistä sivulle ja sitten saat sieltä leveyttä sinne selkään. Ei taas tarkoita sitä, että me ollaan täällä kädet kohotuksissa, vaan kädet lepää siinä vartalon vieressä. Sitten me ajatellaan niska pitkäksi, joku vähän nyppii meitä tuolta päälaista tai meillä on kirja siellä pään yläpuolella. Ja jalat on siellä voimakkaana alustassa. Ja tämmöinen vartalon skannaus tehdään lähtökohtaisesti melkein aina ennen pilatestunnin alkua, jotta me löydetään se liike sieltä pituuden kautta. Ja nyt me lähdetään tekemään sitä liikettä. Eli sä saat tuoda kädet sinne joko niskan taakse tai sitten siihen olkapäälle, vähän riippuen miten sulla kädet siellä liikkuu. Kuitenkin niin, että sä et työnnä itseäsi tonne eteenpäin. Ja sieltä lähdet. Otat sisähengityksen paikoillaan ja uloshengityksellä lähdet pyöristämään yläselkää
Vähän sieltä kyynärpäät tulee kohti toisiaan, mutta ei painu kiinni toisiinsa. Sitten sisähengityksellä sä suoristaudut ja vähän kohottaudut tonne kohti kattoa. Eli nyt meillä tulee sinne rintarankaan. Toista vaan omaan tahtiin. Uloshengityksellä pyöristys, sisähengityksellä ojennus. Ja meille tulee sinne rintarankaan nyt pyöristyssuuntaa ja ojennussuuntaa. Ja alaselkä pysyisi nyt ihan siellä paikoillaan. Koita keskittyä siihen, että sun se semmoinen liikeakseli on tuolla rintakehässä. Eli sieltä joku sua pyöristäisi. Meidän alaselkä pysyy keskiasennossa. Ja sama juttu, kun me ojennetaan, me ei lähdetä työntämään lantiota eteenpäin, puristeta pakaroita, vaan me vaan pituuden kautta kurkataan sinne ylöspäin. Vähän niin kuin kohotetaan täältä rintakehää. Tee vielä 1 pyöristys, 1 ojennus. Avaat sitä asentoa. Hyvä. Sitten sä saat tuoda kädet tänne leveälle, niin kuin halaisit isoa puuta. Lähdetään tekemään rintarangan kiertoa. Ja sieltä haet taas pituuden kautta. Nyt sisähengityksellä me kierretään. Ja uloshengityksellä palautat keskelle. Kädet hyvässä kannatuksessa. Tsekkaa, että siellä ei hartiat nouse korviin. Ja pidä huoli, että sä et lähde taipumaan taaksepäin. Eli me halutaan kääntää kädet sieltä rintarangan liikkeellä, kierrolla sinne sivulle. Ne ei lähde nouseen ylöspäin, vaan ne kulkee tässä vaakatasossa. Ja vähän ajattelet sieltä leveyttä sinne selkään. Sä kannattelet niitä käsiä nyt sieltä lapaluista. Ja ei tarvitse väkisin vääntää, venyttää, vaan tee semmoista aika hyvältä tuntuvaa lempeää kiertoa sinne. Aina sisähengityksellä kierrät ja uloshengityksellä palautat. Hyvä. Ja palauta kädet sieltä alusta, vähän pyöräytä hartioita. Tuo kädet sitten sinne olkapäille tai niskan taakse. Tehdään sivutaivutusta ja taas me ajatellaan ensin pituuden kautta. Nyt sisähengityksellä me kasvetaan pituutta. Aattelet, että välilevyt saa tilaa. Uloshengityksellä joku vetää sua päälaesta. Sun venytettävän puolen jalka painuu kiinni alustaan ja sä taivut sivulle. Ja taas sisähengityksellä palautat pituutta sinne kroppaan. Uloshengityksellä taivut toiselle puolelle. Ja sitten mä tykkään itse ajatella, että kyynärpäät lähtee vastakkaisiin suuntiin. Ei taas niinku ihan hirveätä liikettä, vaan niin, että mä vähän kurotan myöskin niillä sitä liikkeen aikana, että mä saan sinne sitä pituutta, kurotusta sinne kehoon. Ja jos hengityssuunnat menee sulla sekaisin, älä huoli, ei se haittaa. Se on tärkeintä, että sä hengität koko ajan siellä harjoituksen mukana. Ja vielä. Ja palauta keskelle. Tässäkin tärkeää, mä käännyn nyt sivuttaen, että sä näet, että me ei lähdetä nojaamaan tonne taaksepäin, vaan niin kuin me oltaisiin 2 seinän välissä, me tuodaan tilaa sinne kylkeen, mutta me ei myöskään vaan rutisteta sitä toista kylkeä, vaan siksi sen pituuden kautta, että me saadaan ne keskivartalon lihakset sieltä hereille. Hyvä. Palauta keskelle, pudota kädet sieltä alas. Lähde viemään sivukautta käsiä ylös kohti kattoa, peukut edellä. Sitten sieltä painat kyynärpäät edellä, käsiä alaspäin. Ja mieti taas, toistetaan uudestaan. Peukut edellä. Kurotat ylöspäin. Älä kippaa rintakehää sieltä, vaan jarrutat sillä vatsalihaksella sitä liikettä. Ja kyynärpäät edellä alusta.
Nyt meidän lavat tekee sitä liikettä yhdessä olkanivelen kanssa. Ja me saadaan enemmän liikettä sinne olkaniveleen, kun me muistetaan hallita se rintakehän asento. Eli jos siellä on jäykkyyksiä, niin se luultavasti lähtee vähän tonne etuviistoon se sun käsi. Mieluummin niin, kuin se, että sä väännät väkisin sen tonne ylös ja annat sen rintakehän liikkua sieltä mukana. Eli hienovarasta liikettä, mikä pilateksissa on monesti se tarkoitus. Me tutkitaan sitä, miten se keho liikkuu siellä, mitä mun pitää hallita ja mitä mä liikutan, jotta me löydetään ne syvät tukilihakset sieltä käyttöön. Hyvä. Palauta kädet sinne alas, vähän heiluttelet, jonka jälkeen tuot ne tuohon eteen. Ja nyt vähän niin kuin sun kämmenissä olisi peilit, sä lähdet siirtämään kättä sivulle ja sä seuraat katseella sitä sun kämmentä. Eli meillä tulee taas kiertoa sinne rankaan. Ja nyt mieti sen kurotuksen kautta. Eli jos sä nostat kättä pikkusen tonne ylemmäs, sä joudut katseellakin kattoon ylemmäs, jolloin sä saat tilaa taas sinne välilevyille saman aikaan kun sä kierrät sitä. Ja hengität vaan koko ajan siellä, älä mieti liikaa niitä hengityssuuntia. Hyvä. Palauta kädet keskelle, pudota ne sinne alas ja pyöräytä. Tehdään kissa-lehmä-liike sitten seisten. Sä voit vähän nojata sinne polviin, käsiin. Tai jos sä haluat helpottaa, nojaa johonkin vaikka sohvaan tai tuoliin, mikä sulle on mukavin asento. Selkäranka on suorassa linjassa alussa. Ja sitten me lähdetään lantiosta ensin kippaamaan sitä taaksepäin. Eli häntää koipien väliin. Alaselkä pyöristyy. Nyt sitä tärkeää. Sulla vatsalihakset lähtee tekemään töitä. Ja pyöristät aina sinne rintarankaan asti ja niin, että kaularankakin sieltä tulee mukaan. Katse kääntyy nyt tonne sun reisiin ja oikeastaan melkein tonne lantioon. Täältä lähdetkin lantiota kääntämään nyt eteenpäin. Häntä nousee pystyyn, alaselkään tulee ojennusta, mutta ei mitään hallitsematonta, vaan sä koko ajan kannattelet sitä sillä vatsalihaksella. Rintaranka sieltä ojentuu nikamalta ja lopulta sun katse kääntyy eteenpäin suoraan. Lähde toistamaan tätä omaan tahtiin, eli lähde täältä pyöristämään ensin lantiosta, vähän semmoista aaltomaista liikettä. Ja nikamalta aattelet sieltä, rintaranka pyöristyy ja lopulta kaularanka ja katse kääntyy. Ja koko ajan hengität sieltä, älä pidätä missään kohtaa. Ja tää on nyt hallittu liike, eli me tehdään lihaksilla tätä työtä. Ja vähän tunnustelet, miltä se tuntuu sinne omaan kroppaan. Tämä on ihana tapa saada liikettä rankaan, jos se on vaikka tosi jäykkä tai on istunut pitkään. Tai vaikka jos istuu autossa pitkään, niin tämä on todella hyvä siihen. Tee loppuun vielä sen liikkeen, minkä aloitit. Ja sitten palauta ranka sinne neutraaliasentoon, eli pitkäksi. Ja sitten rullaat kädet sieltä reisiä pitkin ylös ja suoristaudut. Hyvä. Sen jälkeen mennään maton tänne toiseen päähän. Ja lähdetään rullaamaan rankaa sieltä päästä lähtien. Nikamalta. Viedään käsiä sinne alustaan. Polvet saa olla pikkusen koukussa. Ja vie kädet ihan sinne alas asti. Ja kun osut sinne lattiaan, niin koukistat sieltä polvet ja omaan tapaan asettaudut istumaan.
Ja nyt täältä lähdet rullaamaan rankaa sinne alustaan. Eli ulos hengityksellä tiivistät, nappaat tuolta takareisistä kiinni, tiivistät sieltä, rullaat alaselkää alustaan rauhassa, jarrutellen sieltä tuot koko rangan sinne alustaan ihan päätä myöten. Hyvä. Täältä nostat kädet ylös kohti suoraa kattoa. Sulla on alustassa ristiselkä. Sä tunnet rintarangan, alimmat kylkiluut siellä alustassa ja takaraivon. Eli alustan ja selän välissä on semmoinen neutraali pieni kaari. Ja ulos hengityksellä lähdet kurottamaan toista kättä kohti kattoa ja toinen käsi sieltä vähän lapaa sä voit painaa sinne alustaan. Sisähengityksellä palautat ja uloshengityksellä painat toista kättä lapaa alustaan, kurota toisella kädellä ylös. Pää pysyy vielä siellä paikoillansa, eli me vaan haetaan nyt liikettä taas sinne rintakehään. Ja lantio pysyisi nyt paikallaan, eli se ei lähde sieltä, sä et lähde kääntämään polvia mihinkään suuntaan liikkeen mukana, vaan ainoastaan käsi sieltä kohottautuu ylös. Eli vinot vatsalihakset alkaa täällä tekemään myöskin töitä. Ne on erittäin tärkeät lihakset ajatellen meidän rintarankaa, rintakehää, sen hallintaa, myöskin ylävatsa. Ja sitten me tullaan siihen, että jos meillä on kauheasti niska-hartiaseudun ongelmia, niin voi olla, että me ei ihan osata käyttää kunnolla sitä ylävatsan aluetta, niitä vinoja vatsalihaksia. Nyt me harjoitellaan ihan sitä tässä. Kohota vielä kerran, teet loppuun sen, minkä aloitit sieltä, ja sitten saat palauttaa kädet sinne vartalon viereen. Lähdetään nostamaan niskaa tai päätä alustasta ihan muutaman sentin verran, tai millin, ei edes senttejä. Eli kaikki muu pysyy paikallansa ja ulos hengityksellä nostat pikkusen päätä, kellutat sieltä irti alustasta. Ja nyt ihan oikeasti vaan sillä lailla, että se kevenee sillä lailla, että sinne mahtuisi pieni paperiliuska A4 sun pään ja lattian väliin. Eli ei todellakaan mitään 10 senttiä sieltä ilmaan, vaan uloshengityksellä kellutat ja sisähengityksellä palautat. Sä tunnet nyt siellä niskan tai kaulan etuosassa jännitystä. Sä tunnet ehkä painetta siellä niskan seudulla. Jos sulla on hirveästi päänsärkyjä tai jotain ihan oikeasti ongelmaa siellä niska-alueella, niin teet tää vähän tunnustellen tai sit sä voit laittaa kädet sinne niskan taakse pikkusen auttamaan sitä liikettä. Mutta tärkeä silti, että me löydetään ne syvät tukilihakset sieltä, myöskin sieltä kaulan puolelta. Ne, jotka hallitsee sitä meidän pään asentoa ja kontrolloi sitä. Nosta vielä kerran, jonka jälkeen saat vähän pyöritellä päätä puolelta toiselle, antaa sen rentoutua. Ja siksi me ei nosteta sitä kauhean ylös, on siksi, että me halutaan nimenomaan ne syvät tukilihakset sieltä hereille. Ja siihen me ei tarvita kuin semmoinen pieni nosto sieltä, että ne herää työskentelemään. Sitten jos me tehdään isompi liike, niin sitten sieltä tulee myöskin ne pinnallisemmat mukaan. Okei, tuo kädet niskan taakse. Ja nyt me lähdetään tekemään sitä rintakehän pyöristystä. Vähän mitä me tehtiin tuolla pystyasennossa. Mutta me pyritään saamaan nyt yhteyttä just sinne ylävatsalihaksiin ja niihin vinoihin vatsalihaksiin. Ja nosta kyynärpäät sieltä sen verran ylös, että kun sä katot kohti suoraa kattoa, sä näet myöskin ne kyynärpäät siellä sun silmäkulmista. Alaselkä pysyy neutraalissa asennossa koko liikkeen ajan, eli me ei lähdetä rullaamaan alaselkää nyt sinne alustaan, vaan ihan uloshengityksellä sä nostat vähän päätä
sieltä ylös ja sitten lähdet rullaamaan myöskin lapoja ylös sieltä alustasta, jolloin katse ohittaa pikkusen tuolta polven. Se viiltää tuolta polven ohitte vähän etuviistoon. Ja sitten rullaa takaisin. Ja nyt mitä sä lähdet täältä hakemaan, niin kun sä uloshengityksellä lähdet rullaamaan ittees sieltä ylös, niin sulla pitäisi tiivistyä täältä ihan vatsan alimmat kerrokset, vatsan peitteet. Ne tavallaansa jännittyy sieltä niin kuin tukivyö meidän sisäelinten ympärille. Ja nyt koska me sitä rintakehää liikutetaan, niin nimenomaan myöskin se ylävatsa on tosi aktiivinen ja ne meidän vinot vatsalihakset. Eli sä voit ajatella sieltä, niin kun sä lähtisit liuuttamaan rintalastaa kohti häpyluuta ja alimpia kylkiluita kohti sinne lantioluita. Ja alaselässä pysyy neutraali kaari, eli sä et tunne, että alaselkä painuisi kiinni sinne alustaan, vaan se pysyy neutraalissa asennossa. Vatsa ei lähde pullottamaan, kun sä nostat pään sieltä ylös, vaan sä tiivistät, niin kuin sä vetäisit vetskarin kiinni sun tästä keskeltä sun vatsaa, ihan häpyluusta asti tänne rintalastaan. Ja mikäli tämä tärisyttää sulla, alkaa tuntumaan siellä vatsalihaksissa, niin sä teet ihan oikein. Ja tämä on semmoinen perusvatsaliike, joka on ihan hyvä opetella, että me saadaan se tuki aina kun me pyöristetään sieltä sitä rankaa, niin sille rangalle muodostettua. Sisähengityksellä totta kai vatsa rentoutuu, lantionpohja rentoutuu, koska pallea painaa sitten taas sitä meidän sisäelimistöä sieltä alaspäin. Ja uloshengityksellä taas vastaavasti kaikki tiivistyy. Keuhkot tyhjenee, kylkiluut lähtee valumaan tonne tai painumaan tonne alustaan. Rintarankaa, sä painat niitä alimpia kylkiluita sinne alustaan ilman, että alaselässä tapahtuu mitään muutosta. Pidä omia taukoja, jos tarvii, unohdin sanoa, mutta opettele tämä liike. Tämä on tosi tärkeä osata. Ja nyt ei pitäisi tuntua siellä kaulanlihaksissa oikein miltään, koska se pää lepää siinä käsien alla. Tai siis päällä. Ja me työskennellään sieltä niillä vatsalihaksilla, nimenomaan niillä syvillä, sillä poikittaisella ja vinoilla vatsalihaksilla. Okei, jätä pää ja hartiat sinne alustaan. Tuo kädet sinne vartalon viereen hetkeksi. Lähdetään kippaamaan nyt lantiota taaksepäin. Elikkä neutraalissa asennossa uloshengityksellä lähdetkin tiivistämään vatsan pohjaa. Saman aikaan häpyluu kääntyy tuonne kohti kattoa. Alaselkä nyt saa painua kiinni sinne alustaan. Eli sä pyöristät nyt sitä alaselkää. Rintakehä pysyy siellä paikoillaan. Siellä ei tapahdu mitään. Rullaa takaisin sinne keskiasentoon. Eli siellä, missä sen alaselän ja lattian välissä on pieni rako. Ja taas uloshengityksellä tiivistät sieltä vatsan pohjaa, niin kuin vetäisit vähän kireitä housuja jalkaan. Ja kippaat lantiota taaksepäin, alaselkä pyöristyy sinne alustaan. Ja sisähengityksellä palautat liikkeen takaisin sinne keskelle, lantion keskiasentoon. Ja muutaman kerran toistat tätä, opettelet liikkeen. Ja sieltä syvästä tuesta nimenomaan teet tätä liikettä. Eli ajattelet, että sä tiivistät koko sen tiukan vyön sieltä kireelle. Tai niin kireelle, mitä tää liike vaatii. Elikkä
me ei tehdä aina 100%, me ei tarvita sitä tukea sieltä, vaan nyt voi olla käytössä esimerkiksi vaikka 20% siitä täydestä tuesta, mikä meillä sieltä syvästä tukilihaksistosta tulee. Lähde sitten rullaamaan sieltä niin, että sulla lähteekin lantio nouseen ylöspäin. Pylly nousee alustasta, työnnät itse sinne lantionostoon lapaluitten päälle. Ja rullaa takaisin sieltä nikamalta, pyöristäen alaselkää takas alustaan, takas lantiolattiaan ja selkäneutraali asentoon. Ja toista pari kertaa tämä. Eli lähdet pyöristämään sitä alaselkää alustaan, sitten se lähtee irtoamaan, lantio työntyy sieltä ylös, paino tulee sinne lapaluille. Ja sieltä lähdet rullaamaan ensin sitä rintarankaa sinne alustaan. Nikamalta tiivistät, haet pituutta taas sinne, pyöristystä alaselkään, kunnes lantio kääntyy sinne keskiasentoon. Ja vielä viimeinen kerta uloshengityksellä. Käännät lantiota taaksepäin, pyöristät alaselkää alustaan, nostat lantiota ylöspäin. Ihan paino sinne lapaluille asti. Ja sieltä lähdet tuomaan alas. Nikamalta liuutat itsesi takas sinne keskiasentoon. Hyvä. Saat kääntyä sieltä vielä kylkiasentoon niin, että alempi käsi on siellä sun pään alla, tukena, tyynynä. Ja jalat sä saat asettaa sieltä 90 asteen kulmaan päällekkäin. Eli, ja kylki pikkusen irti sieltä alustasta. Lantio, rintakehä alekkain, katse suoraan eteenpäin ja meillä on kylki kohti suoraan kattoa. Eli me ei kaaduta sinne taaksepäin, jolloin polvet on eri tasossa, vaan polvet on päällekkäin samassa linjassa, eikä meillä ole myöskään asentoa sinne eteenpäin, vaan meillä on hyvä kannateltu asento tässä kylkiasennossa. Tuo päällimmäinen käsi sinne eteen, vartalon eteen, ja lähde käsillä tai sormilla kipittämään tonne pään yläpuolelle ja niin pitkälle, että sun rintakehä lähtee kiertymään liikkeen mukana. Nyt jos siellä on olkapääongelmaisia, niin pidä sormet tässä olkapään päällä ja tee sitä samaa liikettä kyynärpäällä. Mutta kipität sieltä niin pitkälle, että sä saat kiertoa sinne rintarankaan, mutta sun asento ei lähde kaatuun taaksepäin, eli polvet pysyy koko ajan yhdessä. Ja sitten kun sun sormet irtoo, pysyt siinä, oot hetken aikaa, hengität sisään sinne kylkiin ja ulos. Keuhkot tyhjenee. Ota toisen sisäänhengityksen täällä. Ja sitten lähdet sieltä kipittämään takaisin vartalon eteen. Seuraavaksi lähde tuomaan sitä kättä tästä vartalon edestä ja kurottamaan sillä taakse. Nyt taas olkapääongelmaista, pidä käsi siinä hartialla, olkapäällä. Jos sulla ei ole olkapään kanssa ongelmaa, suorista käsi kohti sinne lattiaa niin pitkälle kuin se menee ilman, että sun polvet lähtee irti toisistaan eri linjaan tai nousemaan alustasta. Ja ilman, että alaselkään ottaa kipeätä. Tämän pitää tuntua hyvältä ja olla rintarangan kierto. Pää on siellä alustassa hyvässä kannattelussa käden alla. Ja taas täällä, kun sulla on kierto, ota sisäänhengitys sinne alaselkää kohti, kylkeä kohti 2 kertaa. Ja uloshengityksellä palauta käsi sinne keskelle. Ota pieni vastaliike, eli käännätkin rintakehää sinne
kohti alustaa. Hyvä, ja palautat keskelle. Sitten me vaihdetaan puolta. Sä voit kääntyä selinmakuun kautta toiselle puolelle. Mä käännyn tässä niin, että sä näet mut. Eli alempi käsi sinne taas tyynyksi. Tai sit sä voit ottaa ihan oikean tyynyn sinne. Koukista jalkoja lonkasta niin, että ne on 90 asteen kulmassa, polvet siellä samassa linjassa alekkain. Vähän puristat niitä. Rintakehä, lantio alekkain, kylki kohti suoraa kattoa. Meillä on hyvä kannatus siellä. Käsi on siellä vartalon edessä ja lähdet taas sormenpäillä kipittämään sitä lattiaa pitkin. Sulla on kannatus taas sieltä keskivartalosta nyt, kun sä hallitset tämän liikkeen, niin että me saadaan sinne rintarankaan kiertoa. Alaselkään ei saa ottaa kipeätä, eli mene vaan siihen asti, mihin sä pystyt ilman, että sinne tulee mitään tuntemusta. Kun oot löytänyt sen hyvän paikan siellä, ota sisähengitys kylkiin. Ja uloshengityksellä keuhkot tyhjenee. Taas sisähengityksellä rintakehä laajenee. Sä saat ehkä venytystä myös sinne rintalihakseen. Ja uloshengityksellä lähdet kipittämään takaisin sinne käsivartalon eteen. Ja lähdetään viemään sitten kättä siitä vartalon edestä sinne taakse. Pää taas on siellä hyvin alustassa. Reintana, niskahartia eteen mitään. Nyt tässä kohtaa rintakehä kiertää. Pidä huoli siellä, että sä et lähde ojentamaan sitä alaselkää, vaan se on nimenomaan rintarangan kierto. Jos sulla on olkapäitten kanssa ongelmaa, niin pidä käsi siinä olkapäällä. Ja taas siellä hyvältä tuntuvassa asennossa, kierrossa, ota sisähengitys. Anna koko rintakehä laajenee. Taas siellä ehkä rintalihas vähän venyy. Ja uloshengityksellä keuhkot tyhjenee. Ja taas sisähengityksellä rintakehä laajenee. Kudoksen venytystä. Ja uloshengityksellä palautat käden sinne vartalon eteen. Ja haet vähän vastaliikettä, eli pyöristät pikkusen, rintakehä kääntyykin sinne kohti lattiaa. Saat vastaliikettä. Työnnä sitten itsesi sieltä istuma-asentoon ja voit vähän taputella itsesi olkapäälle ja kiittää hyvästä harjoituksesta. Kiitos kun olit mukana ja toivottavasti siellä on nyt vähän tuntemusta enemmän sinne omaan yläselkään ja ehkä jopa vähän semmoista ryhdikkäämpää olemusta. Nähdäänpä seuraavissa treeneissä. Moikka!